liikenteen sähköiset älykkäät sovellukset, ne mahdollistaa sen, että joukkoliikenteestä muun muassa voidaan ottaa paras hyöty irti. Tämä tarkoittaa sitä, että liikennepalvelua voidaan tuottaa aiempaa luotettavammin, täsmällisemmin ja nopeammin, muun muassa liikennevaluetuuksia hyödyntämällä ja toisaalta ylipäänsä jakamalla ajoneuvojen reaaliaikaista sijaintitietoa, laskemalla pysäkkikohtaisia saapumisaikaennusteita. Me pystytään tarjoamaan meidän matkustajille henkilökohtaiseen tarpeeseen henkilökohtaista tietoa. Tämä tarkoittaa sitä, että tuttu ja tavallinen joukkoliikennepalvelu voidaan tarjota jokaiselle hyvin henkilökohtaisena käyttökokemuksena ja älykkäistä liikenteestä, älykkäistä tietolähteistä voidaan koota muun muassa edellä mainitut saapumisaikaennusteet, sen lisäksi häiriötietoa, yleistä tilannekuvaa liikenteestä ja antamaan jokaiselle matkustajalle tieto siitä, mikä olisi järkevin paras kulkutapavalinta juuri tämän hetkiseen matkatarpeeseen. Älykkään liikenteen avulla me otetaan paras hyöty irti olevasta.